Terve, terve, vaihdetaan suomen kieleen. Akkila Jani Proseskenius Oy ja Martti Mäkinen Processinius. Sama firma. Me yritetään tänään kertoa, tai ei yritetä vaan kerrotaan, Digital Twinistä kytkettynä vihreää siirtymää. Pikkusen alkuun taustaa, että substanssista puhua aiheesta, niin ollaan siis yrityksenä noin 10 vuotta tehty Digital Twinejä teollisuuteen. Yli 100 tehassalia on seurannassa Digital Twinin kautta. No mitä se tarkoittaa se Digital Twin? Niin tuodaan tietokoneen tabletin näytölle web-selaimeen täysi fyysinen tai fyysisen maailman täysi kopio 3D:nä, kytketään siihen dataa olemassa olevista järjestelmistä, sensoreista, tietolähteistä, dokumentaatiosta, jolloin niin kuin lopputulema on se, että sä voit katsoa live-tehdasta ja sama live-tehdas näkyy replikana kopiona siinä näytöllä, mutta livenä sä näet vaan ne seinät, mutta siitä Digital Twinistä sä näet sitten rikastettuna datalla. Ja tuolla pienessä päässä valmistavassa puhutaan 10-15 tietolähteestä ja isossa päässä saattaa olla kymmeniä järjestelmiä. Tuossa 10 vuotta tehty, ensi vuodet, niin aika lailla ajatus on aina sama projekteja, mutta sitten viimeiset 3 vuotta kehitetty ihan alustaa tätä varten. Ja alusta tosissaan nyt on noin 100 salissa ja sitä kautta saatu kokemusta tuosta tekemisestä. No kaikki tietää tietysti, mitä vihreä siirtymä tarkoittaa. Pitää tehdä asioita fiksummin, mikä johtaa resurssien säästöön, hävikin vähentämiseen ja kaikkeen muuhun, mutta se ei ole pelkästään sitä vaan niin kuin, nyt jos mietitään, että nyt teollisuus 4.0 on ollut automaation ja keinoälyyn ja muuta esille tulemista, koneet, laitteet, tehtaat on fiksumpia koko ajan, enemmän dataa. Siellä alkaa olla ihminen jo välillä tilanteessa, että mitä sä teet sillä kaikella datalla, mihin pitää kiinnittää huomiota. Emme voida siirtyä vihreäksi, jos sitä dataa ei kontekstoida. Ja Digital Twin on mainio keino siihen kontekstointiin, eli on helppo ymmärtää, mihin se data liittyy, mihin kohteeseen, asiaan, koneeseen, laitteeseen. Ja sitten kun se tulee monesta paikasta, niin ihmisten on helpompi hahmottaa, mihin ihmisten pitäisi reagoida. Eli saadaan se kaikki äly, automaatio, älykkyys palvelemaan sitä ihmisen tehokkuutta siellä ja oikeisiin asioihin reagoimista. No, mitä se käytännössä tarkoittaa? Martti varmaan osaa kertoa siitä enemmän. Kiitos. Kyllä, vihreää siirtymää ja aikaisemmin vihreys tarkoitti yleensä investointeja. Laitettiin rahaa pöytään, saatiin vihreämpiä arvoja, pystyttiin korvaamaan materiaalia oikealla materiaalilla, tekemään tuotannosta ympäristöystävällisempää. Tänä päivänä vihreyttä voidaan saavuttaa, tai katsoen vihreys tarkoittaa suoraan euromääräisiä säästöjä. Tekemällä oikeita vihreitä asioita automaattisesti säästetään rahaa. Ja mistä tämä johtuu? Tämä johtuu usein siitä, että vihreys ei välttämättä tule itseisarvosta tehdä asioita, vaan tehostaa tuotantoa, parantaa tuotantoa, tuottavuutta, ennakoida laitteiden kunnossaoloa ja muuta vastaavaa. Virrankulutuksen optimointi, tuotannon hävikki, korvaavat materiaalit, tehokkaampi tuotanto kokonaisvaltaisesti, ennakoiva huolto, turvallisuus ennen kaikkea, halusin myös tämän nostaa sinne, on asioita, millä vihreyttä saavutetaan. Vihreyttä ei tarvitse enää lähteä tekemään itseisarvoisesti, vaan se saavutetaan tekemällä näitä asioita. Ja näitä asioita pystytään tekemään tehokkaasti, kun ruvetaan hallinnoimaan tuotantoa tietoon perustuen. Tietoista lisäämällä pystytään parantamaan tuotantoa merkittävästi. Ja niin kuin Jani tuossa aikaisemmin mainitsi, niin miksi sitten Digital Twin? Se on yksi tapa näyttää asioita selkeästi, tuoda eri tietolähteistä tietoa suoraan käsiteltäväksi, jäsennellä tietoa, viedä tietoa eteenpäin tarvittaessa analysoimalla sitä eri tietolähteiden summia, funktioita, siten, että se kertoo enemmän sitä tuotannosta, juurisyistä, seurauksista, niistä asioista, mihin tulee kiinnittää huomiota.
Esimerkiksi laiterikko, kun se todennetaan, niin voidaan katsoa, että mistä laiterikko johtui. Triggeroidaan sen laiterikon syyt, juurisyyt yhdeksi hälytykseksi ennakoivaa huoltoa parantamaan. Tietoa voidaan hakea ERPistä, SAPeista, mutta myös tuotannosta, suoraan laitteista, koneista, tuotantolinjoilta. Ja silloin kun me ruvetaan yhdistämään tietoa usealla eri tavalla, useasta tietolässä, me saadaan tiedosta rikkaampaa ja sen lisäksi me nähdään syvemmin, mitä tuotantolinjalla, tehtaalla tai tuotannossa yleensä tapahtuu. Ja mikä parasta, niin sillä tavalla me kyetään vastaamaan paremmin kokonaisvaltaiseen tiedon tarpeeseen roolipohjaisesti. Linjamanagerit näkee asiat, mitä tulee nähdä. Myyjät näkee omat näkymänsä, johto näkee omat näkymänsä, tuotannolliset tilanteet, mahdolliset muutokset tuotannossa, asiat, joihin tulee kiinnittää huomiota. Nyt hieman lipesi seuraava kalvo tuohon jo valmiiksi. Mutta ei se mitään, saanko meidän keskeyttää? No, ei. Ole hyvä. Vähän. Eli tavallaan se kokonaistehokkuus, niin kuin Masa sanoi, niin totta kai kaiken pitää näkyä euroissa, mutta just se, että moni ajattelee se vihreä siirtymä on pelkästään sitä, että tuodaan näkyville hiilidioksidimääriä ja tonneja ja sähkökulutusta, mutta niin sehän koostuu sitä arjesta myöskin. Eli jos pystyt vähentämään niitä virheitä, pystyt vähentämään hukkakappaleita, pystyt turvaamaan sen, että tehtaassa on turvallista työskennellä. Työturvallisuus, tehdasturvallisuus, ihmiset näkee mitä pitää varoa, missä on tulityö menossa. Ihan arkiset asiat, kun ne koostetaan sinne yhteen näkymään ja jaetaan kaikille sidosryhmille, niin siitä tulee ihan perinteisten asioiden niin kuin selkeästä esittämisestä silleen, että se on kontekstissa. Niin siitä tulee jo sitä niin kuin tehokkuutta, mistä tulee suoraan sitä, että mitä vähemmän ihmisiä sairastuvalla tai hukkakappaleita tulee tai jätevettä pääsee johonkin, niin kun niihin pystytään ennakoivasti reagoimaan digitaalinen kautta, menee sinne järjestelmiin, laitteisiin, tehtaalle, koneisiin, niin se vaikuttaa välillisesti valtavasti siihen kokonaisuuteen, kuinka tehokasta se toiminta on ja miten paljon sitä kautta voidaan niin kuin parantaa toimintaa. Kyllä, ja sitten minkälainen näkymä Digital Twin on, niin me mallinnettiin ihan tätä tilausta varten tämmöinen yksinkertainen esimerkki. Tietysti kaikki miettii, että miten iso investointi tämä on, miten pitkään aikaa menee tuohon mallinnukseen. Kysymys on siitä, kuinka paljon tietoa mallinnetaan, kuinka iso se kohde on, kuinka monta linjastoa, tehdas, useita tehtaita. Ja näkymäthän voi lähteä suoraan vaikka maailmankarttanäkymästä, kaikkien tehtaiden tilanne ja haluttu yhteisnäkymä tehtaiden tilasta jälleen kerran roolipohjaisesti. Johtajat näkevät mahdollisesti lukuja, arvoja, myyntejä, jotain ihan muuta kuin mitä usein käsitetään, mitä Digital Twinillä voidaan näyttää. Käyns katsoen se tieto, mitä siellä voidaan näyttää, kuinka sitä voidaan pureksia, sillä ei ole mitään rajaa. Siellä voidaan tehdä mitä vaan. Voidaan indikoida eri värein. Punainen kertoo, että joku ei ole kunnossa, keltainen kertoo, että on toimenpiteitä, mutta ei ole esimerkiksi kriittinen tuotannolle. Tai niin kuin mitä värejä halutaan käyttää, vihreä tilanne normaali, lukuja muita. Tässä on esimerkki nyt muutamista tietokentistä, eli tästä löytyy kuva, jonka hankin kuvapalvelusta, ihan random kuva, otin sen sieltä, laitoin tuotantoon. Käyttäen meidän kyvykkyyttä, meillä on kyvykkyyttä renderoida siitä Digital Twin puoli, niin tämä oli tunnin ponnistus tietokenttien lisäyksien suhteen. Hyvä esimerkki siitä. Totta kai tietysti tämmöisen yksitasoisen kuvan pohjalta tekeminen ei ole tietenkään tehdasympäristössä se ihannetilanne. Voidaan käyttää avuksi CAD-kuvia, muita vastaavia piirustuksia, millä saadaan mittakaavaan rakennettu tehdasympäristö. Tai tuotantolinjaympäristö. Mutta tässä on hyvä esimerkki siitä. Eli käyns katsoen pystytään sisäistämään, missä ollaan, nähdään sama näkymä kuin mitä todellisuudessa on yksinkertaisella mallilla, missä esimerkiksi kontrastit, rasterointi, kaikki muu vastaava helpottaa tiedon jäsentämistä ja näyttämistä kyseessä näkymässä. Toki näitä on nähty, pystytään tekemään valokuvapohjaisesti, mutta tällä tavalla saavutetaan herkemmin mahdollisuus esittää tietoa jopa isommissa mittakaavoissa kyseessä näkymässä siten, että se huomio kiinnittyy siihen, mitä tuotannossa tapahtuu. 3D Digital Twin ei tarkoita sitä, että kaikki kuvat on suoraan 3D. Totta kai voidaan tuottaa tuotannon raportteja, päiväraportit, kuukausiraportit, trendikäyrät, kaikki tarvittava tieto, klikkaamalla, porautumalla, katsomalla asioita tarkemmin, halutulla tavalla. Ja siinä mielessä yksi ratkaisualusta, yksi ratkaisupalvelualusta vastaa kaikkiin haasteisiin. Tietoisuuteen ympäristöstä, tehtaan tilasta, raporteissa,
kaikesta muusta vastausta. Enää juoksella keltaisten lappujen kanssa linjoilta toimistoon tai toimistokoppiin, hakataan niitä Exceliin tai muuhun järjestelmään, josta sitten joku myöhemmin seuraavalla viikolla generoi raportin. Näin meillä meni viime viikolla. Toinen ratkaisun etuja on ehdottomasti reaaliaikaisuus. Nähdään, miten meillä menee nyt. Jos jotain muuttuu, niin voidaan jopa nähdä sitä, miten tämä vaikuttaa muihin linjastoihin. Miten meidän täytyy siihen reagoida, vaikuttaako tämä meidän tilauskantaan, onko meillä varasta riittävästi tavaraa. Yhdistämällä laajemmin näkymiä ja tietoisuutta kokonaisuudeksi ruvetaankin hallitsemaan helpommin tiedolla sitä, mitä oikeasti voidaan nyt tehdä, kun tieto haetaan järjestelmistä. Ja siinäpä se lyhykäisyydessään melkein tästä kuvasta onkin, mutta niin kuin huomaatte, niin helppo havainnollistaa siitä, että minkälainen ympäristö on kysymyksessä ja tunnistaa sen oman tehtaansa, oman linjastonsa. Toki 3D:ssä on myös toinen hyöty. Se on kolmiulotteisuus tiedon näyttämisessä. Jos esimerkiksi linjastossa on detaljikohtia jossain syvällä takana muuta, voidaan porautua, katsoa sitä kuvaa eri kulmista ja nähdä kyseisen laitteen, kyseisen osan tila, status ja katsoa tietoja, huoltotietoja tai muuta vastaavaa. Joka tarkoittaa sitä, että me poistamme haasteen, kun katsotaan kuvaa kaksiulotteisesti. Me voidaan vaihtaa kulmaa, mennä sisälle, ottaa etäisyyttä ja sitä kautta katsoa, mitä tämä tarkoittaa tuotannossa, jos jokin väri esimerkiksi menee punaiseksi. Lähdetkö seuraavan kalon? Kiitos. Käytännössä katsoen tässä ei ole minkään ihmeellisyyden ääressä, ollaan vain semmoisessa tavassa tuottaa tietoa, joka on tehokasta. Useimmissa paikoissa tieto on olemassa, se löytyy linjastoilta, koneista, se löytyy eri järjestelmistä, tilauskantatiedoista, muista vastaavista. Se mitä me tässä tehdään, me yhdistämme kyseistä tietoa jäseneltyään siten, miten se palvelee parhaiten kyseistä yritystä, heidän tuotannon seuraamista, heidän kyvykkyyksiä, pitäen sisällään myös vihreyden. Ja vihreys puolesta, kun me kyetään ennakoimaan tiettyjä asioita, esimerkiksi tuotannon oikeanlaista alasajoa, voidaan säästää aikaa, voidaan säästää rahaa, energiaa. Jos me pyydetään katsomaan, että meillä on materiaalihävikkiä ja se tuntuu kohtuuttomalta, haetaan niitä arvoja, millä pystytään metsästämään kyseistä tietoa, seurataan sitä, ajetaan sitä ympäristöä kyseisiä asioita vastaan. Pystytään varmasti löytämään asioita, millä pystytään parantamaan, tehostamaan esimerkiksi materiaalihävikkiä. Painanko? Elä vielä. Ja tärkeintä koko asiassa on visuaalisuus. No, kiitos. Nyt painaa? Anna olla. Tärkeintä koko asiassa on visuaalisuus ja se, että sen lisäksi, että esitetään arvoja, voidaan korostaa tiettyjä arvoja, hailata niitä värein, erilaisin ikonein. Ja se, mikä ratkaisussa vielä niin kun viehättää itseään, on se, että me emme keskity pelkästään yhteen asiaan. Sanotaan vaikka yhden koneen hyvinvointi. Otetaan etäystä, katsotaan turvallisuusasioita, katsotaan missä on meidän defibrillaattorit, mistä löytyy baarit, kierrätysasiat, pisteet, muu vastaava. Jopa niitä asioita voidaan sensoroida. Katsotaan roskiksien tyhjentämistarpeita ja muita vastaavia. Käynnys katsoen mahdollisuudet ovat rajattomat ja silloin kun se esitetään oikealla tavalla, niin niitä lukuja on helpompi tulkita, seurata ja niihin on helpompi reagoida. No, miten sitten kannattaa lähteä liikkeelle digitaalisen ympäristön improvementissa hyödyntäen digital twin ratkaisuja tai muuten hieman kehittyneempää tapaa käsitellä tietoa? Kannattaa varmistaa se, että se on mukana oikea kumppani. Kumppani, joka pystyy auttamaan ei välttämättä sen oman ratkaisunsa pystyttämisessä, vaan juuri niiden asioiden löytämissä, mitkä ovat haasteena sinun liiketoiminnallesi, niille asioille, missä sinä koet, että voitaisiin parantaa. Tai mahdollisesti jopa auttamaan etsimään niitä asioita ja kohtia, millä voidaan parantaa tuotantoa. Tukee niiden asioiden ja niiden tietojen etsimissä ja esille näyttämissä, mitkä auttavat sinua yrityksesi kanssa eteenpäin. Sellainen on oikea kumppani. Toinen on tietysti, että on tarjolla kyvykäs teknologia. Teknologia, jonka pystyttäminen ei ole itseisarvo. Kustannusteknologiassa ei ole se, että lähdetään koodaamaan ohjelmistoa nollatilasta ja rakentamaan sitä juuri sinua varten.
vahva suositus on modulaarinen ratkaisu, jossa on valmiita elementtejä, joita pystyt hyödyntämään oman yrityksen näkymän tuottamisessa. Tällaisia palveluntarjoajia on. Palveluntarjoajia, jotka tekee digital twin ja tietoratkaisuja, niitä on paljon, niitä on useita. Ne, jotka tekee niitä asiakaslähtöisesti, käsitellen asiakastietoa, visualisoiden niitä enemmän 3D-omaisesti, niitä ei olekaan enää niin paljon. Ne, jotka pystyy renderoimaan, tekemään, rakentamaan ympäristöjä, kuvaamaan juuri sinun tuotantolinjasi nopeasti, tehokkaasti, olemassa olevaan omaan teknologiaan hyödyntäen. Niitä on todella vähän. Ja toki on myös hyvä kiinnittää huomiota siihen, että pieni kokemuspohjaus, siitä ei ole haittaa. Ja jos toimijalla on kokemusta useammasta liiketoiminta-alueesta, sekin voi olla sinulle eduksi. Koska silloin on helppo tuoda esille asioita, mitä on oppinut matkan varrella toimiessaan muissa liiketoiminnoissa. Tietyt asiat voivat jopa olla synergiassa toissa yrityksessä, joka auttaa myös sinua löytämään nopeammin ne kehityskohteet, ehkä jopa juurisyyt niille asioille, mitä sinä oikeasti haluat seurata. Oikeista kumppaneista on mainittava sen verran, että myös näillä messuilta löytyy hyviä kumppaneita tehdä liiketoiminnan parantamiseen, josta lähteä liikkeelle. Yksi niistä on Konecranes, löytyy selän takaa. Heillä on hienoja ratkaisuja, täytyy tunnustaa. Ja toinen on luonnollisesti Process Genius, löytyy tuosta suunnasta, jossa me toimimme ja vastaamme mielellään kysymyksiin tämän jälkeen. Ja olisiko nyt Miksi kysymyksiä? ei nyt? Niin, onko nyt kysymyksiä? Ei ehdi. No hei, nopeasti, että jos on kysymyksiä, niin 5-vuotishaaste, laittakaa ylös. Minä väitän, että 5 vuoden päästä on operatiivisessa käytössä ensimmäiset tehtaat, jossa perinteinen tällainen valvomoratkaisu, missä on hirveästi näyttöjäkäppyröitä, on korvattu sillä, että tuotannon työntekijöillä ja päälliköillä on omassa laitteessa digital twinit, jota kautta he valvoo ja ohjaa sitä omaa sektoria. Jos olin väärässä, niin 5 vuoden päästä, kun tulen nukemaan hihasta, niin tarjoan lounaan tai illallisen. Yes, kiitos. Kiitos.